Just. Synkattu kuolema. Here I go! Here I go! Hey mommy, come in the room, watch me play Resident Evil 5. Here I go! Ten reasons why the AI in Resident Evil 5 is the best. All of them! Number 1. They will help you keep the ground clean of useless litter. Joi! Hei, mitä se poimi? Toivottavasti ei herppiä. Joink. Älä nyt me saatana luuttaa, kun siellä on vihollinen. What the fuck did you just fucking say about me, you little bitch? Joink. Yoink. Yoink. Yare yoink. Yare yoink. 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 やややよインク。 Yoink. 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 Niin mä mut tutkinut. Täältä puuttuu vielä. Koska tää aukes vasta äsken. Tää voit tietenkin ottaa. Yoink. Mikä toi proximity mainio? Come on. Okay. Come on. Okay. Come on. Roger. Siis jumalauta, saatat sen proximity mainio. Much appreciated. You'll grab it. Roger. Take it. Roger. Yoink. Yaya yoink. Yaya yoink. Yoink.
Yoink. Yoink. Yoink. Yaya yoink. Yaya yoink. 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 Yaya yoink. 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 Yaya yoink. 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 Yaya yoink. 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 Yaya yoink. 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 Yaya yoink. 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 Yaya yoink. Yaya yoink. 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 Yaya yoink. Yaya yoink. Yoink. Yaya yoink. Yaya yoink. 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 Yoink.
Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yoink. Yayoink. Yayoink. Yoink. Yoink. Yayoink. Yoink. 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 Sitten se juoksee taas tonne niinku munavaahdossa suisaidaan. Yoink. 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 Tai sille ei edes mahdu mitään, kun se on ahneuksissa ottanut kaiken. Se on ottanut magnumin ammot, se on ottanut... I need ammo. Ahneuksissa on ottanut kaiken. Number 2. They are good at conserving ammo. Pieni sarjalaukaus. Okei. Rauhoitun nysseva. Ehkä mä en tiedä, haluanko mä antaa tuolle. Toi käyttää noin ihan saatananmuisella tahdilla noin ammukset. Mä ehdin niinku siis. Joo.
yksi ei kuollu. Siis... Siis... Ammu toi, hei! Hei! Ammu tota, hei! Hei, Sheva! Siis mitä helvettiä toi AI glitsa? Flasheja. Yritin headbuttata. Kenessä se on? Mitä helvettiä? Eikö sä nyt vois vaikka tota... Niinku... Täh! Se ei kuollu vielä ennen. Vittu, sä vois niinkun... Jos headbuttaat taas, niin... Vittu. Meniks toi rikki? Voiks sä mennä tohon? Mitä se on? Hei, ennemmin kun sä meet niihin pistooleilla ammuskelee sitä sieltä, niin... Tai on. Mä oon itsekäs. Se, että sä et pysty dodgeen niinku samalla, kun sä ammut, pidät nappulaa pohjassa on aika. Taisi osua siitä pää. Kerran. Point blank. Hei se vaan, sä voit edelleen. Miks sä et ammu sitä? Siis... Vieläkin ääniä. Aha. Sillä olisi ollut vielä sniperin ampuja. Se päätti vaan olla ampumatta. Heiluu toi. Sitten se leijuu. Tota... Sä voit tietenkin ampua niitä Shevan kanssa. Oikeesti... Aha. Mä näen noita helvetin pustuleita tuo katossa. Kertoo mulle jo suoraan, että... Toivottavasti toi Sheva nyt sitten hoittelee noita...
Paljon näitä tulee taas. Mitä toi Seva tekee? Ei se ainakaan ketään ammu. Voitko sä ampua tota? Siinä on vihollinen sun vittu edessä, hei! Toi ei osaa kyllä käyttää tota helvetin. Ammu tota vitun vihollista! Siis... Number 3. They will act as a bait and help you pull enemies. Laatikkoa ja tota... Tota Utsin laatikkoa. No, jos täällä itse meitä oli, niin ne katos kaikki. Missä se Sheva edes on? What the... Mitä se tuo tekee jo? Se on jo tuolla helvetin kaukana. Ja täällä on vielä tutkittavaa. No, se menee. Se on hyvä, että nämä dokumentit vähän edes hoitaa. No, vieläkö teitä tulee? Tää oli oikeastaan aika hyvä plani. Mä vähän epäilin jotain tämmöstä. Mitä helvetin ääniä sieltä kuuluu? Hei, minnä sä meet? Minne toi juoksee? Täällä on tai... No, nyt meillä on ainakin vähän upgradeatu. Ja taas. Mikä helvetti tossa... Ja taas. Tosin... Niinku semmonen hirveä asia. En vedettiin niinku... Minne sä nyt meni? Mitä sä sinne juoksi? Siis mitä helvettiä? Sä vaan juoksit niinku... Keskelle sinne näyttää... Mitä helvettiä? Onks sulla jotain niinku vikaa päässä? Taas! Mitä sä teet? Tota... Mitä sä niinku puuhaat? Ja oikeastaan parempi kysymys on se, että mitä noi viholliset tekee, kun ne ei tee mitään. Niin se ongelma oli siinä, että tota... Nää... Help me! Come on! Tota, siis niin kun se juoksi suoraan siihen sen naaman eteen. Siis mitä helvettiä? Mä laitoin sut coveriin. Come on! Okay. Minne sä me? Mitä helvettiä? Lyödään turpaasta. Siis mikä helvetti sussa on vikana? Sun aivoissa. Ei niinku ainakaan... Ei niinku ihan hirveesti siis niinku järkipakota. Hei, mä juoksen tänne. Mun pitäis coverata mua ja pysyä mun lähellä. Ei, kun mä juoksen tänne, hei. Hei, mä haluun mennä tänne. Mä tykkään kivusta. Mä nautin siitä, kun ne ottaa musta kiinni ja puristaa. Aika paljon handgun ammoa. Jos ei muu. Mitä helvettiä, ketä se ampuu? No ikkuna. Se vaan menee sinne. Ja... Kai. Lihoo!
Sinne vaan. Siellä ne roikkuu. Mitä helvettiä? Miks sä nyt niitä aloit ampua jo? Ai, se vaan tuli. Mitä helvettiä? Se meni vaan potkaseen ton ihan raivolla. Mä yritin rauhassa tutkia ja... Mitään täällä enää. Aha, se meni haukaseen se jo. Missä toi jo? Ai, nyt tuli tsekkiä. Mitä helvettiä, se juoksi sinne suikkaan taas. Se on luota. Miks sä meet sinne jo? Miks sä edes avaat sen ove jo valmiiksi? Tää kartta on niinku jotenkin tosi sekavan näköinen. Mitä helvettiä sä duunaa? Emme mennä sinne. Tuo on muuten ylhäällä jotain patroolamassa. Siinä oli syysäys. No! No, don't do it! No, no, don't do it! Se vaan hei, miksi mä niin, miksi ne oli sul? Alright, thumbs up! Ready, guys, let's do this! LEROY DRAGONS! Gee. Mä NPC... AI... Ja mut spawnataan tänne alas. Number 4. They will help you rearrange your inventory. Eiku noi. I need ammo. I can't right now. I need ammo. I can't right now. I need ammo. I can't right now. Mitä fuckia? I need ammo. Forget it. Mitä helvettiä sä selität? Anna mun ammot ton! Ei sit. Mä pystyn nyt, mä oon sun vieressä. Sori, ei pysty. Mä tuijotan. Mä tuijotan. Vai voi kuolla ne... Kär... Noi... Käärmi. Niitähän ne on. Thanks. Use this. Thanks, partner. Give me the herb. Take this. Krokotiili. I need ammo. Take this. There's my exchange son. I need ammo. Use this. Tämän. Ei ku mä halusin vaan hei sen. I need ammo. Use this. Sit se tunkee mulle saman tien se. Thanks partner. I owe you one. Use this. Mä en kyllä halunnut niitä shotgunsa. Thanks partner. Nyt mä ainakin saan yhdistettyä tuo. Ei helvetti. Kuka tän on tehnyt? Sekö tän justiin teki? I need ammo. Take this. I need ammo. Use this. Thanks. I need ammo. Take this.
I need ammo. Use this. Thanks, partner. Mä en halunnut niitä kaikkia. I owe you one. You need to be careful. Take this. Dead. Se yritti potkasta mua! I need ammo. Take this. I need ammo. Take this. Tää on niin... I need ammo. Take this. Seva voi antaa noin mulle. Take this. Seva, hei, mä halusin vaan sen... Thanks. I owe you one. I owe you one. Mä halusin vaan ne kolme. Itse asiassa... I need ammo. Use this. I need ammo. Use this. Viimeinkin. Ei. Sä et ota sitä. Sä otat ton. I owe you one. Take this. Thanks. I need ammo. Use this. I need ammo. Use this. I need ammo. Take this. Green herppi. Tiedätkö sä... Take this. On kolme vielä. Oikeastaan otetaan flashi. Toi on hyödyttämi. I need ammo. Use this. Vittu tää systeemi. I need ammo. Use this. Thanks. Tehdään se tämmöseen muutoksia. Sä saat ottaa noi kaikki. Ja sä saat ottaa ton. Ja nyt uusiksi. Jos vaikka... Tää teko... Ei, come on! Miks tää... Miks tää teko... Täytyy ottaa... Jospa me tehdään tälleen ja se ei ota sitä... Näin. Niin mulla olisi muuten magnumikin kyllä. What? Mulla tulee olemaan kyllä ihan helvetin moinen määrä näitä episodeja tai videoita. Mä en usko, että mä hirveesti tarvitsen. Mennään. Let's do it. Ei jaksa säätää. So this was the facility Excella was talking about. She's got us under surveillance. I can almost guarantee she sent that VOW to eliminate us. You can ask her about that. Tuossa tulee tapahtuu jotain hyvin ongelmallista. Tää on niinku... Use this. Hei vitun... Määly, ihan oikeesti. Mä annan ne sen tak... Siis mikä tässä? Number 5. They will happily demonstrate how much damage an enemy attack does. No, vähän vaikee.
Se vaan hei. Ole hyvä. Pidä sitä ikuisesti päällä. Ah!
Slow to catch on. Jill. Fuck me, not these guys! Gotcha! Felt that, did you? How about some more? It's barely doing anything. I'm gonna kill you! Come out and play, shithead! Suck it! What the fuck is that? Guaranteed to give you a headache. I am sick of your shit! You asked for it, you piece of shit! Oh,
my turn, bitch! Come on, you freak! Knocking your ass down from there. Ouch! Watch your step. You think I don't know how to fuck you up? Fuck you. You're about to take a nasty fall. You want stars? I'll give you stars! Just so you know, this is the last fucking time. There's no point in there you are! Here I am offering you my precious time, and you waste it by running around. Poor performance, indeed. 7 minutes. 7 minutes is all I can spare to play with you. Found you! Just accept your fate. Ouch! Ah, there you are! Do you actually think you can defeat me? I'm tired of wasting my time with you. You can't hide forever! Disappoint me? Is that the best you've got? What the fuck?